Pieni häkki. Huomioikaa pisteet. Jo melkein aloitus. Aloitusauto. Kaikki varmasti ties pelin. Ja kuinka vaikeaa tässä on saada pisteitä. Mutta kun on mahti häkkeröä. Tähän jatkuisi tästä loputtomia, jos se pitää. Jos teimme tätä ääntä, niin se on Suomen peli. Lämmätään vaikka tästä pienet takaperivuotet. Häkki jäi näki. Joo. No niin, sit takaperivuotet. Ihan todistuksesta entä ettei tää mikään kusetusyritys. Voihan tästä kameran kanssa näyttääkin vielä, että aika. Napittelen tähän aina ite. Ja sitten vielä. Tänne ja skorejahan mulla tässä alkaa olemaan ja tämmönen tyyppi sitä tekee. Joo. Häkki mä en nyt teille kerro, koska se on mulle niin kallisarvoinen. Tai kallisarvoinen ite mä sen. Tässä ollaan huomannut, että en oo mistään kattonut videoita. Te voit katsoa, jos jostain löydät ton pelin häke. Kiitos.